Moi kaikki, täällä on Virtuat ja mä teen teiltä tämmösen mun ensimmäisen puhevideon ja toivottavasti tykkäätte. Mut joo, eli mulla on tämmönen yksityinen artti, niin täällä on tämmösiä kivoja kavereita, semmosia oikeesti tärkeitä kavereita ja niitä on aika paljon kyllä, että sillä, että mä sit ehkä seuraavassa videossa esittelen lopussa, mä en tiedä jaksaks mä näitä kaikkia nytten. Mut joo, eli aloitetaan. Joo, eli tässä on manskukka. Ja manskukka mä valitsen sen takia kans tähän, että manskukka on mulle tosi tärkeä irl-kaveri ja irl-besu. Et oikeesti se on mulle tosi tärkeä. Ja manskukka on tosi luotettava ja reilu kaveri. Ja tässä on Esenna. Esenna on ihana irl-besuri. Ja mä pidän siitä tosi paljon. Ja ostakaa Esenna toikki, auttakaa sitä famessa, koska se on oikeesti tosi luotettava ihminen ja oikeesti mukava ja hyvä seuraa. Juu, eli tässä on Tiitikasi, ja Tiiti mä valitsin tähän arttiin sen takia, että Tiitin mä oon tuntenut koko mun elämän ajan, ihan syntymästä asti. Ja Tiiti on tosi kiva irl-besu ja hauska. Ja tässä on Emmi. Mä oon tuntenut Emmin, siis mä en tunne sitä irlissä, mutta me tutustuttiin tuolla Ostarilla. Ja Emmi on tosi kiva, vaikka me ei olla tunnettu koko ehkä pari päivää tai... Siis eihän me silleen niinku vieläkään tunneta, mut silleen oltu ystäviä vasta pari päivää täällä. Mut Emmi on tosi nätti. Tässä on Anna 985, ja Anna 985 valitsen sen takia tähän, että se on ollut mun kaveri täällä aika kauan. Ja se on auttanut mua famessa ja me ollaan sen katsella tosi hyviä kavereita. Cindy Keikin mä valitsin sen takia tähän, että Cindy on tosi kiva. Cindy on auttanut mua pääsemään monta leveliä läpi. Ja Cindy on oikeesti ihana auttaa famessa. Ja joo, eli Cindy on oikeesti luotettava ja kiva kaveri. Ja reilu. Mut sitten, jos te pyydätte Cindy kaveriksi, niin mä en sit vaan luvata, että se hyväksyy, kun sillä on aika paljon kavereita varmaan, koska se on tosi suosittu täällä, mutta niin. Tässä on I.A.V. Sen mä valitsen siksi, että tää on ollut oikeasti tosi kauan mun kaveri täällä. Ja vaikka me ollaan paljon juteltukaan, niin tää on kuitenkin ollut kiva ja auttanut mua joskus famessakin. Ja se on I.A.V. on tosi kiva. Moi, tässä on Wolfu. Tässä on Wolfu. Ja Wolfu mä valitsin sen takia, että Wolfu on mun MSB-bestis. Ja se on tosi kiva ja auttaa mua famessa. Mä autan sitä. Ja tässä on Kimora. Kimoran mä valitsin siksi, että Kimora on oikeasti tosi kiva kaveri. Ja se on auttanut oikeasti tosi paljon mua famessa. Ja se on tosi hassu. Ja tässä on Miami 202 varaa. Tää on mun kaveri. Tai no siis besu. Ja tää on tosi kiva tyyppi. Ja kannattaa pyytää sitä kaveriksi ja auttaa sitä famassa. Ja antaa toikkiin. Ja tässä on Lady Jane. Ja mä valitsin tän tyypin tähän siksi, että se on oikeasti kattonut melkein jokaisen mun leffan. Melkein. Ja auttanut mua famessa ja sille. Ja muutenkin se on mun mielestä tosi kiva ja se on tosi hyvä tekee kaikkia leffoja. Ja tässä on Hermonia. Hermonian mä valitsen tähän siksi, että oikeasti Hermonia on ihanaa. Tässä on Ninni 330. Ja Ninni on mun tosi ihana irl-kaveri. No siitä jäi äsken pari esittelemättä, mutta ne on mulle silti ihan yhtä tärkeitä. Ja siis kaikki mun kaverit, joita mulla on Moviessa, on oikeasti ihania ja jokainen hetki, mitä mä sanon niiden kanssa kokea, on ollut tosi ihana ja mä arvostan mun kavereita täällä tosi paljon oikeasti. Ja joo,
Eli mua saa pyytää kaveriksi, mä oon virtuhat, mut mä en hyväksy nyt kaikki. Koska mä oon nyt vielä vippi, mut sit kun mun VIP loppuu, niin mulla on tällä hetkellä 259 kaveria. Mä en ota hirveästi, koska mä en tykkää jos lagii. Niin sitten mulla on nytten 12 kaveripyytöä tullut parin tunnin aikana, koska just tänä aamulla mä kieltäydyn kaikista, koska siellä ei ollut ketään semmoista, mitä mun olisi pakko saada kaveriksi, koska niinku, sitten kun mun VIP loppuu, niin mulla voi olla 13 levelillä vaan 260 kaveria. Niistä mä en voi ottaa ketään, jos mulla tuleekin joku, ja sitten mä voin poistaa jonkun, ja mä en oikein halua poistaa ketään kavereista. Paitsi jos rupeat jotenkin kinumaan ja silleen. Ja kaikki aina kysyy paljon, mulla on ässeitä ja timantteja. Niin mulla on kyllä timuja ja ässeitä, mutta se ei tarkoita, että mä kuitenkaan antaisin teille erkkoja ja lahjoja. Koska mä haluan myös ostaa itsellekin jotain. Ja mulla on tällä hetkellä 43 timanttia ja 1817 ässeitä. Jos se kiinnosti. Ei mulla ole paljon muut kuin niin. Sillä. Ja joo. Eli mua saa kuitenkin pyytää kaveriksi, että kyllä mä hyväksyn silleen. Et silleen niin. Ja mua saa auttaa oikeasti Famessa, mut puuttuu vielä 193 000. Et mä pääsen 14 levelille. Ja tuolla on ne murhat. 43 timanttia ja noin. Ja mä kuvaan tän nyt mun kännykällä, niin tää laatu on aika huono. Mut ei tässä mitään muuta. Tää oli eka Viiru höpöttää 1. Ja sori jos mä matkin esim. Krissa, Tiinaa ja niitä näillä videoilla. Siis mä en halua teitä matkia, mut mä niinkö halusin tehdä tämmösen puhevideon kanssa, kun tekin ootte tehnyt. Ja tää on mun mielestä tosi kiva videoaihe ja näitä on aika hauska tehdäkin. Ja mä teen varmaan ehkä jo tänään toisen, koska ne on niin hauskoja. Mut moikka!